Iskuareenalla kalpapelejä edeltävissä harjoituksessa nähtiin episodi, kun kuvan herrat iskivät yhteen kirjaimellisesti. Niko Kivelä taklasi Ben Bladia kulmassa ja jenkkipakki sai huulensa haavan. Pian tästä tulistunut Blad paineli Kivelän kimppuun. Pelikansleirissä ei sulatettu aiheen nostattamaa otsikointia. Me oltiin valmiina vaan aamujäähän. Kamppailutilanne, mistä tunteet purkautu hetke, ja se on siinä. Että aivan käsittämätön show. Eihän tässä ole mitään järkeä, jos joka asiaan tällä tavalla kommentoidaan ja reagoidaan. Siinä ei yhtään mitään. Tämä huippu-urheilua siinä sattuu ja tapahtuu, mutta kukaan ei halua loukata ketään eikä vahingoittaa. Tässä ei missään tapauksessa siitä kyse. Joukko oli niin valmis tänä aamuna.